Morjes kaikki, tässä Ville. Me eletään nyt 3. vuotta historiallista poikkeusaikaa, eli koronapandemiaa. Sairauden hoito kuormittaa sairaaloita ympäri maailmaa välillä äärirajoille. Korona on nopeasti noussut historian tappavimpien pandemioiden joukkoon. Valoa kuitenkin näkyy jo tunnelin päässä. Kansainvälinen tiedeyhteisö laittoi heti epidemian alettua ennätykselliset panokset rokotteiden kehittämiseen. Tähän päivään mennessä lähes 5 miljardia ihmistä maailmassa ja lähes 80% meistä suomalaisista on saanut vähintään yhden koronarokotteen. Nopeasti kertynyt laaja tutkimusnäyttö osoittaa selvästi, rokotteet suojelee erittäin hyvin koronan vakavalta tautimuodolta. Ne pelastaa ihmisten henkiä. Mutta mitä nämä koronarokotteet tarkalleen ottaen oikein tekee ja miten ne on otettu käyttöön? Minkä takia koronarokote kannattaa ottaa? Tänään me etsitään vastauksia näihin kysymyksiin tällä videolla, jonka mä tein kaupallisessa yhteistyössä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa. On suuri ilo tehdä heidän kanssaan yhteistyötä, koska se mahdollistaa sen, että mä voin tarjota teille luotettavaa tutkittuun tietoon perustuvaa sisältöä. Mä itse tein tämän videon taustatutkimuksen ja tuotin tämän sisällön, mutta heidän asiantuntijansa on käynyt sen tarkkaan läpi ja fakta-tsekannut mun pointit. Mä itse opin tässä matkassa tosi paljon ja toivottavasti mä voin tarjota teille saman kokemukseen. Mutta meidän on syytä aloittaa meidän matka rokotteiden huimaan maailmaan hyppäämällä historiassa vähän taaksepäin. Meidän on nimittäin helppo unohtaa, että korona ja sitä vastaan kehityt rokotteet on vain jäävuoren huippu erilaisten tautien ja rokotteiden pitkässä historiassa. Aloitetaan meidän matka Satakunnasta 50-luvun loppupuolelta ajalta vähän ennen kuin mun omat vanhemmat syntyivät. Kaukolla ja Hilkalla oli tyypillinen 50-luvun suomalainen perhe. Heillä oli 3 pientä poikaa, 5, 4 ja 1-vuotiaat, jotka oli kaikki terveitä lapsia. Perheen isä Kauko oli 30-vuotias, kun hän syksyllä 1959 alkoi saada flunssan oireita. Kaukolla nousi kuume ja jäseniä särki, mutta suomalaisena miehenä hän ei mennyt lääkäriin. Mutta sitten homma alkoi mennä vakavammaksi. Kauko menetti ajan myötä liikuntakyvyn ja hengitys alkoi olla vaikeaa, ja silloin ainoa tapa päästä lääkäriin oli soittaa paikalle ambulanssi. Kauko kuljetettiin kiireellä Turun kulkutautisairaalaan ja hänen tilansa oli niin kriittinen, että ambulanssissa jouduttiin tekemään reikä henkitorveen. Kauko oli satojen muiden 50-luvun suomalaisten tavoin sairastunut polioon, jonka oireet muistutti aluksi flunssaa, mutta joka päätyi lopulta siihen, että Kauko halvaantui lähes 100%. Intensiivisen hoidon jälkeen Kauko pääsi kotihoitoon ja eli loppuelämänsä, eli 18 vuotta kotonaan hengityskoneessa. Kaukon ja hänen perheensä tarinan voi lukea tarkemmin Satakunnan Kansasta toukokuulta 2020. Kaukon sairastama polio, eli kansanomaisemmin lapsihalvaus, on viruksen aiheuttama sairaus, jonka maailmanlaajuinen epidemia oli länsimaissa pahimmillaan 40- ja 50-luvuilla. Suomessa synkimmät vuodet oli 1945 ja 54, jolloin molempina vuosina tauti halvaannutti noin 800 ihmistä. Me nuoret ei olla koskaan omin silmin nähty, miten kauheasta taudista oli kysymys, mutta jos sä juttelet vanhempien suomalaisten kanssa, niin heillä usein muistikuvat 50-luvun polioepidemiasta on kirkkaana mielessä. Tautitilanne kääntyi onneksi 50-luvulla toiseen suuntaan, kun pitkä tieteellinen tutkimus huipentui amerikkalaisen virologin Jonas Salkin kehittämään ensimmäiseen poliorokotteeseen vuonna 1954. Suomessa poliorokotukset aloitettiin vuonna 1957 ja sen seuraukset näkee tosi selvästi tästä käyrästä. Koko väestöön kohdistuvalla rokotuskampanjalla 60-luvulla polioepidemia saatiin maastamme sammumaan. Polio ei ole suinkaan ainoa tauti, joka on saatu hävitettyä rokotteiden avulla. Rokotteiden voiman tautien sammuttajana näkee tosi hyvin tästä kuvasta, jonka on laatinut graafinen suunnittelija Leon Farrant. Tämän kuvaajan tiedot perustuu Yhdysvaltojen tautikeskuksen dataan. Tuossa vasemmalla on eri tautien tappavuus Yhdysvalloissa ennen kuin kyseistä tautia vastaan kehitettiin rokote, ja sit oikealla on taudin tappavuus rokoteohjelman jälkeen. Rokotteiden tehon näkee tästä tosi selkeästi nopeasti visuaalisesti. Myös meillä Suomessa kattavilla rokotusohjelmilla on onnistuttu hävittämään joko kokonaan tai lähes kokonaan muun muassa kurkkumätä, polio, tuhkarokko, vihurirokko, vakavat HIV-taudit ja sikotauti. No mutta miten tällaiset rokotteet sitten oikein toimii?
Rokote tarkoittaa siis semmoista lääkevalmistetta, joka on kehitetty ennaltaehkäisemään tartuntatauteja ja niihin liittyviä vakavia seurauksia, esimerkiksi vammautumisia ja kuolemia. Kaikki rokotteet sisältää antigeenin, eli vaikuttavan aineen ja sen lisäksi apuaineita. Rokotteita on sitten erityyppisiä sen perusteella, minkälaista vaikuttavaa ainetta ne sisältää. Kaikkien rokotteiden perusidea on kuitenkin sama. Ne opettaa ihmisen elimistön suojautumaan taudin aiheuttajaa vastaan. Ihmisen elimistöllä on kyllä luonnostaan aika hyvä vastustuskyky, eli kyky torjua erilaisia infektioita, mutta tässä maailmassa on myös paljon sellaisia viruksia, jotka osaa kiertää ihmisen luontaisen puolustusjärjestelmän. Tätä puutetta voidaan sitten korjata rokotuksilla. Rokotteiden kehittäminen ja käyttöön saattaminen ei kuitenkaan sitten ole mikään helppo juttu. Rokotteita, kuten kaikkia lääkeaineita, säädellään tosi tarkkaan, jotta ne olisi turvallisia ja tehokkaita. Nämä valmisteet käy läpi todella kriittisen seulan, joka koostuu useammasta eri vaiheesta. Rokotteita kehittää lääketieteen ja virusopin parhaat tutkijat ja he, jos jotkut, ovat rokotekriittisiä. Ensimmäisessä vaiheessa tehdään prekliinisiä tutkimuksia, eli tätä valmistetta tutkitaan laboratoriossa kemiallisesti ja esimerkiksi soluviljelmissä. Tässä vaiheessa tuota valmistetta voidaan myös tutkia koe-eläinten avulla. Jos tässä vaiheessa tulokset on lupaavia, niin sitten siirrytään kliinisiin tutkimuksiin vapaaehtoisten ihmisten kanssa. Ensimmäisessä kliinisessä askeleessa alle 100 ihmistä saa rokotteen ja sen vaikutuksia tutkitaan tarkkaan. Toisessa askeleessa hieman suurempi joukko ihmisiä saa rokotteen ja sen vaikutuksia, turvallisuutta ja annostelua tutkitaan lisää. Kaikissa näissä vaiheissa nämä tutkimustulokset täytyy julkaista vertaisarvioiduissa tieteellisissä lehdissä, joissa ne altistetaan kriittisen tutkijayhteisön arvioitavaksi. Jos rokote läpäisee tämän tiukan seulan, voidaan siirtyä kolmanteen askeleeseen, eli rokotteen tutkimiseen tuhansilla ja kymmenillä tuhansilla vapaaehtoisilla. Näissä rokotteen turvallisuutta ja tehoa tutkitaan tiukimman tutkimusasetelman, eli satunnaistetun vertailukokeen avulla. Myyntiluvan voi saada ainoastaan semmoinen rokote, joka on läpäissyt tämän koko tiukan ja kriittisen seulan. Ja vielä senkin jälkeen tutkimus jatkuu ja jatkuu. Käytössä olevien lääkeaineiden vaikutuksia ja turvallisuutta tutkitaan jatkuvasti ja niiden käyttöä tarkastellaan kriittisesti tämän tutkimuksen valossa. Näistä mitään vaihetta ei saa jättää pois ja myös koronarokotteet on käynyt läpi kaikki nämä vaiheet. Palataanpa sitten päivän polttavaan aiheeseen eli koronaan ja sitä vastaan kehitettyihin rokotteisiin. Tämä nyt maailmalla leviävä koronavirus ei suinkaan ole ensimmäinen laatuaan, vaan koronaviruksia tunnetaan kymmeniä ja tämä SARS-CoV-2-virus on niistä 7. joka voi tarttua ihmisiin. Verrattuna aiempiin koronaviruksiin tämä kyseinen virus tarttuu paljon ärhäkämmin pisara- ja kosketustartuntana. Se voi aiheuttaa ihmisessä hengitystietulehduksen, joka voi olla pahimmillaan vakava. Pienellä osalla sairastuneista tämä infektio on hyvin vakava ja se johtaa sairaala- ja tehohoitoon tai jopa kuolemaan. Todennäköisimmin tämmöistä vakavaa tautimuotoa esiintyy iäkkäämmillä ihmisillä ja heillä, joilla on joku puolustuskykyä heikentävä perussairaus, mutta kaikilla tartunnan saaneilla on riski sairastua vakavasti. Tällä taudilla on myös meidän yhteiskunnalle aika vakavat välilliset vaikutukset. Sairaalahoitoa vaativia ihmisiä on niin paljon, että sairaaloiden kapasiteetit kuormittuu ja monien muiden tautien hoito lykkääntyy. Eli kun tämä SARS-CoV-2-virus lähti jylläämään maailmalla, niin koronaviruksista oli kertynyt jo kauan tieteellistä tutkimusta. Viruksen ilmaannuttua maailmaan tutkijoilla oli siis jo hyvä peruskäsitys siitä, että minkälaista rokotetta tätä virusta vastaan kannattaa lähteä kehittämään. Tiedettiin, että koronavirus käyttää erityistä piikkiproteiiniaan, kun se kiinnittyy ihmisen soluun ja infektoi sen. SARS-CoV-2-viruksen piikkiproteiinin rakenne on sellainen, että se tekee siitä poikkeuksia. Tarttuvan. Jos me mietitään perinteisiä rokotuksia, niin niissä on pieni määrä inaktivoitua virusta, jota vastaan elimistö muodostaa sitten vastustuskyvyn. Nämä koronarokotteet on ensimmäisiä laajasti käyttöön otettuja niin sanottuja mRNA-rokotteita. Niillä on tosi pitkä tutkimustausta. mRNA löydettiin jo 60-luvulla ja mRNA-tekniikkaa on kehitelty jo 90-luvulta lähtien. Nämä rokotteet toimii niin, että ne ei sisällä tuota itse virusta, vaan
vaan ne sisältää geneettistä tietoa, eli lähetti RNAta, joka sisältää ohjeet koronaviruksen piikkiproteiinin kopioiden tuottamiseksi. Tämä piikkiproteiini itsessään ei ole vaarallinen. Kun sitten tämä rokotteen geneettinen tieto opettaa ihmiskehon tuottamaan näitä piikkiproteiineja, niin keho oppii tunnistamaan ne ja torjumaan niitä, jos ihminen saa virustartunnan. Nämä rokotteet siis opettaa kehon torjumaan SARS-CoV-2-viruksen piikkiproteiineja, jolloin ihminen todennäköisemmin ei sairastu, tai jos sairastuu, hän ei saa vakavaa tautimuotoa. Nämä koronarokotteet on käynyt läpi koko sen tiukan ja kriittisen seulan, jota mä tuossa aikaisemmin kuvasin. Koska taustalla oli iso määrä tutkimustietoa ja rokotteiden kehittämiseen kohdistettiin ennätysmäärä resursseja, nämä rokotteet saatiin käyttöön hyvin nopeasti. Mitään kehitysvaihetta ei jätetty pois, ja osa näistä kehitysvaiheista tehtiin limittäin, mikä nopeutti tätä kehitystyötä. Turvallisuudesta ja tutkimuksesta ei tingitty. No nyt sitten, kun rokotetta on käytetty jo kauan, ja sitä on annettu miljardeille ja taas miljardeille ihmisille, on rokotteen vaikutuksista huimasti tieteellistä tietoa. Tämän tieteen viesti on myös hyvin selvä. Kaikkien käytössä olevien koronarokotteiden suojateho vakavaa koronatautia vastaan on hyvä. Rokotteiden ottaminen suojelee vakavalta tautimuodolta ja mahdollistaa palaamisen normaalimpaan elämään. Tutkimuksen valossa on myös selvää, että on turvallisempaa ottaa koronarokotus kuin jättää se ottamatta ja riskeerata vakavan tautimuodon saaminen. Koronarokote ensimmäinen, toinen tai kolmas annos siis kannattaa. Silloin kun nämä koronarokotteet tuli markkinoille, niin moni halusi ensin seurata, että miten ne vaikuttaa ihmisiin, ja nyt nimenomaan tästä aiheesta on kertynyt tosi paljon tietoa. Rokotteet on miljardien ihmisten otoksella olleet turvallisia ja tehokkaita. Tämä on myös sellainen aihe, jossa on ok vaihtaa omaa mielipidettään jatkuvasti kasaantuvan tutkimustiedon valossa. Alright, tässä tuli pieni tutkimusmatka rokotteisiin ja erityisesti koronarokotteisiin. Kuten mun someja seuranneet tietää, niin mulla itellä on 3 rokotusta ja mä oon ottanut ne aina heti, kun se on ollut mulle mahdollista. Onneksi mä myös otin ne, koska 3 viikkoa sitten mä itse sain koronavirustartunnan. Mulla itellä siitä tuli vaan hyvin lievän flunssan kaltainen tauti ja mä uskon, että nimenomaan hyvä rokotussuoja suojeli mua vakavalta taudilta. Tämän puolesta puhuu myös tieteellinen tutkimus. Jos sä et ole vielä ottanut rokotusta koronaa vastaan, niin mä rohkaisen sua niin tekemään. Rokote suojelee sua vakavalta tautimuodolta, mutta sen lisäksi rokotteen ottaminen suojelee myös muita ihmisiä, meidän lähimmäisiä ja perussairauksien takia heikommassa asemassa olevia ihmisiä. Silloin kun meidän väestön rokotusprosentti on tosi korkea, niin sairaalatapauksia vaativia koronatapauksia on paljon vähemmän. Ja silloin sairaaloista vapautuu tilaa muiden sairauksien hoitamiseen. Rokotteen ottaminen koronaa vastaan on siis lähimmäisen rakkautta. Ja hei, jos sä et tiedä, että miten tämmöisen rokotteen saa, niin rokotteen antamisesta vastaa sun oma kunta, eli googleta vaikka koronarokote ja sun kunnan nimi, niin sä pääset nettisivulle, mistä sä voit varata ajan omaan rokotukseen. Kuten aina, tuolta videon alta sä löydät lisää lähteitä ja lisälukemista tähän aiheeseen liittyen. Mä kasaan sinne nyt tällä kertaa poikkeuksellisen paljon tieteellisiä lähteitä aiheesta syvällisemmin kiinnostuneille. Kaikille mun tällä videolla esittämille väitteille löytyy tosi laadukasta ja ensiluokkaista meta-analyysitason tieteellistä vertaisarvioitua tutkimusta, joten jos sua se kiinnostaa, niin tuolta löytyy lähdeluetteloa. Ja kuten aina, käydään tuolla videon kommenttikentässä rakentavaa ja mielenkiintoista keskustelua tästä aiheesta. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän video. Jos sä tykkäsit siitä, niin paina ihmeessä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes!